Vierailumme kohde on tällä kertaa 6-paikkainen Vääksyn matkaparkki, jossa voi yöpyä 10 euron hinnalla sisältäen sähkön. Sieltä käsin on hyvä tutustua Vääksyyn, joka on Asikkalan kunnan keskustaajama ja sijaitsee Päijänteen ja Vesijärven välisellä kannaksella. Vanhasta Vääksystä löytyy historiallisia puutaloasumuksia sekä vanhan myllyn rakennelmat ja kivijalkakauppoja. Oliko se niin, että se meni se matkaparkki suoraan? Tämä ei ole varmaan enää auki. Eli se matkaparkki, 6 tällaista paikkaa täällä on matkailuajoneuvoille. Ihan riittävän tilavat paikat. Kanavan seutu on kaunista puistomaista aluetta, missä on helppo ihastella paikkoja jalan sekä istahtaa hetkeksi nauttimaan kupponen kahvia kylän kahviloissa nauttien upeista maisemista kanavan äärellä. Nämä näkyvät tosin ovat vanhaa Vääksynjoen maisemaa. Tuossa kanavan kahvila oikealla ja vasemmalla Vääksyn kanavan sulkuportti, joka vielä tosin on kiinni. Tuonne päin kun mennään, niin löytyy Vesijärvi ja Lahti. Ja tästä mennään sitten Päijänteen puolelle ja Jyväskylään ja jopa Viitasaarelle asti. Etelän kanavaa myöten sitten jatkossa. Myös pääsee Kalkkisten kanavan kautta Heinolaan. Täältä on yhteys myös Vuolenkoskelle. Kanavan kahvila aivan tässä kanavan kupeessa. Hienolla paikalla. Toiseen maito. Ei tuu. Mä taidan ottaa sitten ton mustikkapiirakan. Hän on päässyt kattosammaloitumaan tuolla ajan saatossa. Tämä puoli, mistä nyt kuvaan, niin on Vesijärven puoli. Tää on noin 2 metriä korkeammalla vissiin kuin tuo Päijänne, ja Päijänne on sitten tuolla sulutuksen takana. Noin. Vääksyn kanavapuisto, 2 puolta kanavaa, missä paljon kesäisin tapahtumia. Muun muassa jokavuotinen mobiilistitapahtuma heinäkuussa, joka tosin tänä vuonna jäi väliin sattuneesta syystä. Kanavakäsöörin piharakennus, rakennettu 1868. Siinä hiukan ajan patina. Katto on sielläkin päässyt hiukan sammaloitumaan. Kanavan kahvila sitten tosiaankin niin aivan tuossa kanavan kupeessa. Osuin sattumalta paikalle ja ennätin nähdä näiden vanhojen mopojen kavalkaadin.
Vääksyjoki ja onhan siellä muutama sorsakin. Taustalla näkyvän talon punainen katto heijastuu kauniisti tuohon Vääksyjoen pinnalle. Ihan kerta kaikkiaan hieno näky. Niin kuin näette, niin kyllä täällä Vääksyn matkaparkin vieressä runsaasti katsottavaa riittää. Eli tuo rakennus on tuossa nimeltään Wine Cafe Jokiranta. Hienolla paikalla täällä Vääksyssä. Pieni saarekekin jäänyt tuohon jokeen tuolla vähän kauempana. Sorsatkin uskentelee siellä minua vastaan. Tuolla vasemmallahan se meidän auto on Vääksyn matkaparkissa ja nyt kuvailen vähän vielä tätä Vääksyjokea ja maisemia täällä. Voin vaan kuvitella, kuinka kaunista täällä sitten on, kun alkaa oikein kunnon ruska. Kuvitelkaa tekin. Wine Cafe Jokirannan terassi. Ihan mukavalla paikalla. Tässä saa ehkä viininkin ja kahvin maistumaan paremmalta. Mikä ettei. Oikeallahan on tuossa sitten lapsille leikkipuistokin. Jotain paratiisiomenoiden tapaisia ne kyllä putpullolla. Siellä se meidänkin auto on omenapuiden takana. Matkaparkin maksu sitten suoritetaan täällä Päijänne-talossa ja Suomen kalastusmuseossa. Kannattaa myös tehdä museokierros, se on varsin vaikuttava. No niin, nyt sanotaan näkemiin Vääksyn matkaparkki. Kokeillaan tää auto kääntää tästä. Meillä on sellainen hyvä puoli, että voimme valita useista päijäthämäläisistä reittivaihtoehdoista kulkumme. Tällä kertaa suuntaamme kotiin Nastolaan kauniiden maalaismaisemien kerran Ruuhijärven kylän kautta.